noi housut. Ja joo, tässä hän. Noin niin, toi yksi piirtää musta kuvaa, niin mä laitan näitä nyt sit päälle. Näin. Tää laggi ihan sairaasti. Kiitti. NK. Lagi. Kiitti. Kiitti tyyppi. Miten sä voit antaa mulle tollaset hienot hiukset? Kiitti. Pitäisikö minä antaa sulle nimmari? Mä voi. Kuhan antanut jo. Multa loppui se rippi. Mä ottan noin housut tämän videon jälkeen pois. Wow. Siis oikeesti. Miten sä voit? Kiitti oikeesti. Mun pitää antaa sulle joku lahja kohta. Siis kiitti. Ihan sikana. Kiitos. Ja sitten vika. Wow. Kiitti. Oikeesti. Kiitti. No niin. Kiitos kaikille lahjoista ja ei muuta. Heippa!